Terve. Brigstrattonikin hajoaa joskus. Sitä tietysti voisi, nyt ei näe kun menee niin pimeäksi, otetaan valoa, jos löydetään. Ehkä pientä huollon puutetta, ei ehkä pitäisi olla noin pikistä tuolla. Sitten jos öljyä tulee tommonen tippa ja se on kuin vaseliinia, niin ei hyvä. Työntötangot aika lailla karstaset, ei hyvä. Noissa koloissa pitäisi olla sellaiset muoviohjurit. Ne on sulanut. Ne on tämmöiset. Oikein sovi paikalleen enää. Seetirengas irti. Niin sitten kun koneen ulkoinen hapitus on tämmönen, niin taitaa olla tän koneen taru lopussa. En ainakaan näe niin kuin enää mitään järkeä, että tämmöistä remonttia teetetään missään. Ja sitten kun toi kansityö on tehty ja sillä vähän aikaa ajetaan ja tommosilla voiteluaineilla ollut, niin kuinka kauan kestää kiertokanki, koska se on kaput sieltä, niin en näe niin kuin mitään järkeä tämmöisen korjaamisessa. Että täytyy koittaa asiakkaalle perustella jollain tavalla tää homma. Jos ei muuta, niin tekemällä korjauksesta tarjous sille. Ne tuskin haluaa enää, että sitä laitetaan. Mutta näillä jatketaan tuon työjohdon kanssa päivää tässä, niin päästään syömäänkin joskus. Eiks niin, Jaajo? Joo, häntä ei nyt kiinnostanut. Moro.